operaatio hauen fileraaminen. No katsotaan, älä vilauta. Eikö tule videokuva? Älä saatana. Tätä et laita kyllä. Ei laita YouTubeen tätä. Se on tyylis. Saatana, tää on ruosteessa. Ei jos on hiiliterästä. No, ruosteessa joka. Ja näin saamme kauniin fileen. Siitä tulee. Katoppa nyt kun tulee kaunis file. Kunhan ne tipu järveen. Kumpi? Halkiva? No, toivottavasti ei kumpikaan. Hyvin menee. Ai. Tää on kokin unelma. Puukko. Kyllä. Aivan samaisen perässä. Se on kuule rukin kurssipuukko. Joo. Harjaterästä. Ilman Suomi mennäs hävitys se on. Mutta ei hävitty kuitenkaan. Ja kello on melkein 10:30, kaunis kesäilta. Ja paljon on otettu vihdoin. No ei juuri yhtä. Olla on hieno puukko. Oh. Ei se ole tarkoitettu fileraamiseen. On tarkoitettu vihollisen tappamiseen. Punaisten tai keltaisten. Mutta jonkinnäköistä filettä saatiin aikaiseksi. Ja lopusta keittoa. Ala Kyösti 2 vai mikä se oli?